Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Kokoomus. Vaalilause oli nyt, että nyt on oikea aika. Siellähän Sanna Marin aikana sanoi, että ei ole oikea aika lähteä mökille. Ja nyt on oikea aika sitten taas vähän niin kuin relata ja tällä tavalla. Mutta todella vakavasti puhuen, nyt olisi oikea aika lähteä korjaamaan niitä kaikkia kauheuksia, mitä Sanna Marinin hallitus on saanut aikaan, kun se ei ole puuttunut. Se on ikään kuin ollut ajopuu, joka on ajelehtinut. Ja kyllähän sen kaikki ne hallituspuolueet siellä ovat varmaan ihan yksimielisiä, jos heiltä oikein rehellisesti kysytään, että ei tuo hallitus, ei se oikein tahtonut saada oikein mitään aikaa. Vasemmistoliittokin sanoi ja syytti tietysti keskusta ja keskusta sitten vasemmistoliittoa ja kaikki syyttää toisiaan. Ei ole oikein se hallitusyhteistyö ollut oikein toimivaa. Nyt kokoomus tuo esille ihan mielenkiintoinen. Tämä Petteri Orpo näissä jutuissa on ihan semmoiseksi orvoksi ja kykenemättömäksi suurin piirtein avata suutaan ja että on hämmentynyt. Totta kai Petteri Orpo on mies, joka yrittää kuitenkin käyttäytyä sivistyneesti. Ja kun Sanna Marinhan ei käyttäydy sivistyneesti. Ei se, että menee kameraa ja on ihan kännissä ja huutaa jotakin hullua boomereista tai jotakin muuta relaamista. Niin eihän se ole sivistynyttä käytöstä. Niin miten tämmöinen Sanna Marin, joka hyökkää Orpoa tai ketä tahansa vastaan, eihän Sanna Marin osaa käyttäytyä sivistyneesti. Hänellä on tämmöinen puhetapa, artikulaatio, jonka hän huolellisesti on opetellut siellä konsulttien ja muualla. Mutta sen takana on tyhjää. Mutta sitten kun hän hyökkää, ajatelkaa Petteri Orpoakin, kyllä sitä varmaan aika Orpo on, kun hän on Orpon mies ja pitäisi olla niin kuin herrasmies tätä naista kohtaan. Ja tämä nainen hyökkää, pilkkaa, käyttää kaikkia mahdollisia keinoja. No kyllä se tietysti täytyy myöntää, että siis kun on puhuttu, että Sanna Marinissa on paljon, siis ei hän tietysti yhtä rikas ole kuin Donald Trump, mutta kyllä siis Sanna Marin, niin homma on vähän samanlainen. Toki siinä mielessä päinvastainen, että Sanna Marinia mainostetaan koko ajan esillä ja pyritään positiivisesti. Ja tuntuu, että Sanna Marinille tosiaan ei merkitse loppujen lopuksi, onko positiivista vai negatiivista, pääasiat on esillä. Ja varmaan Trumpilla on vähän samanlaista taipumusta. Se on inhimillistä. Mutta sitten tosiaan niin tämä asia, että Sanna Marin ei, se on eri. Trump kuitenkin osasi tehdä diiliä, hän osaa johtaa, hän on saanut johtaa. Hän pystyi saamaan Amerikan tietyllä lailla nousuun. Mutta Sanna Marin ei ole saanut Suomea mihinkään nousuun. Eikä Sanna Marinilla ole tällaisia taitoja. Olisi kyllä hyvä nähdä, kun Donald Trump ja Sanna Marin olisi vastakkain, niin se voisi olla, että Sanna Marin saisi niin kovan luun, ettei pärjäiskään. Mutta ajatelkaa tosiaan sitä Petteri Orpoa tai jotain miestä. No Halla-aho on sellainen, että häntä ei kyllä naiset rokita, että hän osaa aina sitten sanoa kaikessa rauhassa, mutta hän on niin kuin aika terävä kielenkäytöltään, tai siis sanotaan, hänellä on hyvin voimakas tuo asia osaaminen. Mutta Orpo yrittää tällä tavalla olla herrasmies. Mutta eikö semmoinen pääministerin pitäisi ollakin? Jos ajatellaan, että Sannan pitäisi muodostaa nyt seuraava hallitus, ja hän on hyökännyt Petteri Orpoa ja kaikkia näitä, jotka siis nyt mahdollisesti tulisi siihen hallitukseen, niin ei se nyt kauhean mukava lähtökohta ole sille hallitukselle eikä toimivaa. Eikä siinä nyt kauheasti ole arvostusta sellaiselle pääministerille. Selvästi Orpo yrittää välttää sitä, että hän olisi valmis olemaan pääministeri. Samahan on Riikka Purrassakin. Eli vältetään sellaista, että liian kärjekkäästi mennään tai hyökätään henkilön kimppuun. Ja nyt sitten Orpo puhuu ihan järkevää tässä, kun hän sanoo, että
että tässä maassa on aika lailla sellaista puhetta, että tuo ja tuo ei käy, tuon kanssa ei neuvotella, puhutaan näistä hallitusneuvottelusta. Ei se maailma sillä tavalla toimi, aika hienosti sanottu. Siis tämä Sanna Marinin toiminta toimii vaan, jos hän saa olla sadekehdässä, jos hän saa olla tämmöinen vähän niin kuin diktaattori. Mutta heti, jos se pitäisi aidosti toimia, niin se ei toimi. Ja se näki siitä hallituksesta. Se oli niin eripurainen, koska pääministeri ei yhdistänyt sitä hallitusta. Hän sijaan piti jopa olla varjohallitus Kiurun johdolla, eikä sekään tuntunut saavan juuri mitään aikaa. Siellä Kiuru huusi ja manasi, mutta ei silläkään tavalla saada ratkaisuja. Ainut liima tuossa oli, että kukaan ei uskaltanut sitä hallitusta nyt sitten kaataa, kun viimeksi keskusta kaatoi, niin ne pelkää sitä keskusta, että nyt jos he kaataa sen hallituksen, niin kukaan ei ota jatkossakaan keskustaa hallituksen, kun pelkää, että keskusta taas kaataa heidät. Ja tämä on ollut nyt sitten se keskustan politiikka, mutta se keskustan kannatus on ainakin ollut todella surkea. Eli ei se ehkä ollut viisasta politiikkaa se pysyä siinä vihervasemmistohallituksessa. Ja Petteri Orpo jatkaa. Pitää hakea mahdollisimman vahva valtakirja omalle näkemykselle ja sen jälkeen neuvotellaan muiden puolueiden kanssa yhteisestä ohjelmasta. Siis sehän on yhteistyötä, yhteisohjelmaa. Ei kai sitä voi päättää, että tuon sen näköinen, että ei mennä sen kanssa. Voi mennä. Ja ainakin nyt oppositio kohdallahan se on tärkeää keskustella. Hallitus, tämä nykyinen hallituskoalitio on näyttänyt, mihin se pystyy tai on pystymättä. Sen kysymykset ja muut, jos hymy ja tämmöiset jätetään pois, niin kyllähän se nähdään, mihin ne pystyy. Ja sen arvaa, minkälainen se hallitusohjelma, se on varmaan kopio hyvin pitkälle siitä, mikä nyt oli. Niin sen takiahan se mielenkiinto pitäisi olla oppositiolla, jos sieltä tulee, ja ainahan pitäisi tulla uusia voimia. Niin silloin nähtäisiin, että tulisiko uusia ajatuksia ja järkeviä asioita. Sitten Petteri Orpo jatkaa. Kyllä meidän ja SDP:n näkemys, missä Suomi on, mitä pitäisi tehdä, ja konkreettia, näillä on valtava ero. He tekevät sen varmaan tahallaan, että siellä jätetään jotain kertomatta suomalaisille. Orpo tosi. Eikö tämä ole ihan viksun miehen puhetta siis? Ihan asiallista, ettei hän... Ei Orpolla nyt sinänsä ole, no joo, no siellä sitten tulee konkreettisesti, että poliisien määrää nostetaan ja kaikkia semmoista ja talous, kyllä kai se on uskottavaa, että totta, vaikka kokoomussakin varmaan omat puutteensa, mutta kyllä nyt varmaan talousosaamista heistä löytyy ja varmaan haluaa taloutta laittaa kuntoon, armeijaa laittaa kuntoon, satsata sinne. Poliisiin ja kaikkiin tämmöiseen turvallisuuteen, niin onko se sitten kauheata vaarallista oikeistopolitiikkaa, jos talous pannaan kuntoon ja turvallisuuteen satsataan ja hyvinvointiin ja koulutukseen ja kaikkiin, niin on se kauheata oikeistopolitiikkaa. Ja tämmöisessä maailmassa me nyt edetään, että mitä tahansa voidaan sitten väittää. Mutta tämä on hyvä nyt, kun se tulee näin esille, miten suuri ero tällä hetkellä on SDP:ssä nyt Sanna Marinin johdolla. Että se on enemmänkin tuuliajolla koko puolue. Toivotaan, että Antti Lindmaninkin aika tulee ja mä uskon, että Antti Lindmanilla olisi aivan toisenlaistakin annettavaa. Siis SDP pitäisi olla sillanrakentaja ja pääministerin sillanrakentaja, eikä oman itsensä ympärillä pyöriä. Eihän kukaan näistä hallitus- eikä poliitikosta voi tykätä sellaisesta johtajasta tai pääministeristä, joka välttää vastuuta ja itse kerää kaikki irtopisteet ja haluaa olla koko ajan esillä. Poliitikot ylipäänsä haluaisivat olla esillä, koska se tietää ääniä ja asemaa ja merkitystä. Niin nyt tämmöinen yksi henkilö, joka siellä pyörii niin kuin omissa höyhenissään,
niin ei se ole hyvä lähtökohta. Eikö, rakkaat ystävät, miettikää itse. Haluaisitteko te olla hallituksessa, jossa tämmöinen prinsessa, joka huomion kaiken haluaa itselleen, niin johtaisi sitä hommaa? No eihän siinä ole mitään järkeä. Meillä pitäisi olla pääministeri, joka olisi päinvastoin vähän niin kuin taka-alalla siinä, että hän sieltä niin kuin näiden ihmisten ja eri puolueiden linjoja sovittaisi yhteen ja rakentaisi sitä yhteistyötä ja rakentaisi parempaa Suomea. Ei semmoinen, että pääministerin lähtökohta on jo, että hän jo karsii tietyt puolueet pois tai lähtee niin kuin ihan tämmöistä poliittiseen, siis vaalitaisteluun sillä tavalla, että jonkun poliittisen puolueen leimaa jollain negatiivisilla leimoilla. Jos poliittinen puolue on tietysti kyllä vastustaja, mutta sitä edustaa valtava määrä ihmisiä. Perussuomalaisilla on iso kannatus, ja kun perussuomalaisten kaikkien tutkimustenkin mukaan on Suomen suurin työväenpuolue, niin nyt siis ajatelkaa, mihinkä on päädytty. Eli SDP, pääministeri, sanoo, että Suomen suurin työväenpuolue niin ei käy, ei työväenpuolue käy. Niin missä on SDP:n nykyinen linja? SDP:n kannattajat, jäsenet, se tiedetään, ovat pääasiassa hyvin toimeentuloon ja varsin varakkaita ihmisiä. Samaan pätee vasemmistoliittoonkin. Eli tämä tilanne on siinä mielessä järjetön, että sen sijaan, että etsittäisiin tämän Suomen parasta, siis se, minkä takia minä kritisoin aika paljonkin Sanna Marinia kaikkien iloksi ja mieliksi, tai sitten ei, niin tilanne on se, että mä näen, että tämä tilanne on vakava. Suomi on tämmöisessä tilanteessa, että me voimme joutua jopa sotaan. Joka tapauksessa me olemme maailman poliittisesti elämme hyvin haastavaa aikaa. Ja tällä ei ole aikaa millekään prinsessasaduille. Ja sadut on satuja. Ei sieltä tule sitä prinssiä ratsastaen valkoisella hevosella antamaan suudelmaa prinsessalle ja kaikki on hyvin. Se voi tulla se prinssi ihan toisenlaisella vaikka tankilla ja ampua tykillä. Ja prinsessalle käy tosi huonosti. On erilaisia satuja ja on erilaista todellisuutta. Ja me olemme menossa kohti todellisuutta. Meillä ei ole varaa lähteä leikkimään. Ei päätä pilvissä pitämään, vaan meidän pitää olla jalat maassa ja meidän pitää nähdä elämä sen todellisuudessa ja realistisessa todellisuudessa. Kyllä mä olen aivan varma, että jos vaikka Petteri Orpo olisi pääministeri tai Riikka Purra, niin kyllä Suomeen olisi aivan toisenlaisessa tilanteessa. Riikka Purra ei toisi varmastikaan itseänsä esille, vaan keskittyisi tekemään yhteistyötä näiden poliittisten puolueiden kanssa siellä hallituksessa. Ja mä uskon, että Petteri Orpo on samanlainen. Hän voi olla vähän semmoinen tiukkakin joissakin asioissa, mutta varmasti hän kuitenkin välittäisi tästä isänmaasta ja sitten selviämisestä. Se, että kokoomus on ottanut tämmöisen liberaalin linjan moniin tämmöisiin kysymyksiin, mutta nyt me puhutaan ihan pääkysymyksistä. Kyllähän se on selvää, että nämä monet asiat, jotka on laskeneet ja tapahtuneet, että ne on niin kuin heikentänyt meidän kansan moraalis-eettistä pohjaa ja tehneet elämän hyvin hankalaksi, niin ne on olemassa siellä. Mutta meidän täytyy saada tosiaan talous kuntoon, meidän täytyy saada koulujärjestelmä kuntoon. Meillä on suuria tämmöisiä haasteita ja niihin meidän pitäisi keskittyä. Ja tämä vihervasemmistolla ei ole eväitä näitä kysymyksiä ratkaista. Sen takia meidän pitää nyt antaa näille nyt oppositiopuolueille mahdollisuus näyttää kyntensä. Enkä mä nyt kyllä epäile sitä, vaikka mä näen kokoomuksessa omat puutteensa niin kuin kaikissa puolueissa, niin kyllähän kokoomus varmasti ainakin sen talouden saa kuntoon ja varmaan turvallisuuteen ja kaikkeen sellaiseen.
Ja nyt kun kokoomus on luvannut, että koulutuksenkin ei supisteta, mutta kun se koulujärjestelmä vaatii perusteellisen muutoksen, niin se on ihan oma juttunsa. Tietysti houkutus ottaa SDP mukaan, rikkoa vasemmistorintama, joka rauhoittaisi työmarkkinoitakin, niin on tietysti aina olemassa. Kokoomus ottaa sellaisetkin asiat huomioon. Mutta oli mikä tahansa, niin nyt meillä on selkeä vaihtoehto. Meillä on nyt vaihtoehdot. Sanna Marinin hymykampanja, jossa kaikki järjestyy itsestään. No eihän se 4 vuodessa järjestynyt. Ei mikään, asemat vaan paheni. Ja nyt yritetään unohtaa tämmöisiä 10 miljardin, 15 miljardin pelkkää hölmöilyä. Ja yli noin 40 miljardin, kun otetaan kokonaisuuteen ja vaikutukset tänäkin vuonna, lisävelka. Niin kyllähän se on selvää, että jossain vaiheessa tarvitaan tervettä taloudenhoitoa. Ja se ei onnistu muuta kuin, jos menoja täytyy karsia, niinhän se omassa taloudessakin. Tuloja ei voi loppumattomasti saada. Ja veroastetta Suomessa on vaikea eikä järkevää enää kauheasti ruveta muuttamaan. Ja tämä on aika mielenkiintoinen tilanne, missä me nyt ollaan. Ja nyt meillä on selkeitä vaihtoehtoja. Talouspolitiikka on kokoomuksella selkeästi sellainen, joka vaikuttaisi uskottavalta. 6 miljardia voidaan saada säästöä. Eikö se, jos Anna-Mari hommasta jotain kerro, että hän puhuukin vaan, että 0,5 miljardia. Ja ajatelkaa nyt, ystävät, te olette nähneet, miten tämä vihervasemmisto näitä rahoja käyttää. Ei se nyt tule siitä muuttumaan. Ei, vasemmistoliitto jo sanookin, että pitää vaan elvyttää eikä leikata mistään. Ja sama se on se sosiaalidemokraattien homma. Ja ajatelkaa nyt, jos sosiaalidemokraatit ja kokoomus on sinipuna, niin silloinhan sosiaalidemokraatit koko ajan torpedoi niitä uudistuksia, mitä kokoomus on suunnitellut. Siis jos kerran heillä näin SDP vaan 0,5 miljardia, kokoomus 6 miljardia, niin jos ne on hallituksessa, niin eihän sitä varmaan montaa miljardia voi tulla. Että eikö niin kuin pitäisi tajuta sitä? Että Sanna-Marinkaan ei niin kuin ymmärrä, tai ihan ymmärtää, mutta siis kansa, jos ei ymmärrä, mitä hän niin kuin höpöttää. Hän haluaa, hänen koko ajatuksensa olisi, että hän olisi edelleen pääministeri ja tämä vihervasemmisto jatkaisi. Sitä varten hän puhuu siitä vähemmistöhallituksesta. Eli toisin sanoen hän yrittää siihen, että kokoomus ei hyväksyisi perussuomalaisia ja syntyisi sellainen hallitustilanne, jossa keskustakaan ei tulisi, ei hän halua keskustaa sinne vihervasemmistohallitukseen. Ja hänellä ei ole siis oikein mitään ryhmää, mitään, niin hän Ruotsin mallin mukaan, niin kuin siellä sosiaalidemokraatit, niin hän haluaisi olla vaikka siinä vähemmistöhallituksessa. Tästä on puhuttu SDPn piirissä, eikä se nyt kummallista kuin Ruotsissakin on. Ja näin ollen tavallaan sitten olisi vähemmistöhallitus, joka sitten saisi tukea ehkä sieltä sun täältä. Mutta eihän tämmöinen ole mitenkään järkevä malli. Ja kyllä se nyt on niin, että meidän pitää saada myöskin hallitus, joka saa jotain aikaan näissä meidän haastavissa asioissa. Jos haluatte olla minun kanssa pohtimassa näitäkin, niin älkää epäröikö, tilatkaa tämä kanava. Ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja nyt ruvettaisiin oikein miettimään sitä, että mikä on Suomelle parasta. Jos meidän pitää saada uusi linja, niin voiko se toimia, että kokoomus ja SDP ainakaan Sanna Marinin johdolla ovat yhdessä. Jos on täysin erilainen talouspoliittinen linja, joko siis Sanna Maria huijaa ja hän lähteekin kokoomuksen kanssa toisenlaiseen talouslinjaan, tai sitten hän on täysin kykenemätön lähtemään kokoomuksen kanssa tämmöiselle linjalle, jos sitä taloutta saatetaan kuntoon. Ei tämä kyllä hyvältä näytä SDP:n näkökulmasta.
eikä tätä voi mitenkään selittää se koko perussuomalaisten hylkäämme, mikä tahansa. Ei tätä voi selittää muuta kuin sillä tavalla, että Sanna Marinin salaisesti tai vähemmän salaisesti haluaisi pitää kiinni siitä pääministerin tehtävästä. Ja tämmöinen maailma meillä nyt taaskin sitten on edessä. Semmoisia ihmiset on. Mutta kyllä varmaan nyt olisi jo hyvä vaihtaa jo pääministeriä jo senkin takia, että siinä tulisi uudet voimat liikkeelle ja voisi näyttää meille, mihinkä seuraava uusi pääministeri pystyy. Palataan näihin kaikkiin asioihin ja jatketaan mielenkiintoisten, mutta haastavien ja monella lailla välillä yllättävienkin asioiden äärellä. Mutta toinen päivä 4. on äänioikeus ja tietysti tosiaan ennakkoäänet on sitä aikaisemmin. Eli joka antaa ennakkoäänen, niin samalla lailla mietitkää sitä tarkkaan, kenelle sen annatte. Kiitos paljon. Hei hei.